Minkälainen teillä tällä hetkellä on työntekijätarve? Onko tulee tällainen flashback. Meillähän alkoi yhteistyö silloin 2021, eli semmoinen 4 vuotta ollaan yhteistyötä tehty. Ja minä itse hyppäsin tuossa vuosi sitten remmiin ja on toiminut oikein hyvin. Olet kuunnellut meidän tarpeita. Ja viime kesä oli ehkä meidän semmoinen isoin onnistuminen tämänhetkisessä yhteistyössä, voisi sanoa. Meillä tuli pikkasen kiire siinä, vähän myöhässä oltiin, mutta lähdettiin sitten nopeasti hakemaan ja teidän kautta otettiin useampi kaveri sinne. Mikä teillä erityisesti on ollut hyvä, niin se kuljettajien laatu, että on pitkäaikaisia työntekijöitä saatu niistä ja vaikka alun perin haettiin kesätyöntekijöitä, niin saatiin silti pitkäaikaisia työntekijöitä. Ja he mieltävät meidät, että työskentelevät meille, koska kysyvät semmoisia asioita, joissa mistä ohjaan teiltä kysymään ne vastaukset, että on sanonut, että ei pystytä esimerkiksi työterveyshuoltoa ottaa kantaa, koska teillä on omaa ja heidän kautta, tai teidän kautta se pitää mennä. Joo, kyllä. Ja se on just niin kuin pitääkin mennä, että siellä on ne tietyt jutut, mitkä on sitten meidän velvollisuuksia, meidän vastuulla, että sun ei tarvii niistä sitten stressata. Että joitain kuskahan meitä on sitten niin kuin kuollut sen tietyn jakson ja sitten siirtynyt teidänkin kirjoille ja yleensä on ehkä sitten tullut sieltä kuskin toiveiden myötä myöskin sitten saattaa olla. Että meillähän on tämä organisaatio tosi kevyt tuossa hallintopuolella ja meillä siinä aika kiirettä pitelee, niin me ei pystytä itse sitä rekrytointia hoitamaan, koska se vaatisi paljon aikaa ja se vaatii nopeita toimia ja meillä ei ole minkäännäköisiä puuleja, että mistä me työntekijöitä voitaisiin hommata, niin teidän ammattitaito ja teidän osaaminen sopii just tähän meidän yhteistyöhön täydellisesti. Tuntuu, että monesti ne kirskat sieltä kakun päältä, niin ne aika nopeasti lähtee sitten muualle. Jos ne liian pitkään roikkuu siellä sähköpostissa tai muualla, niin ne kyllä kerkee muita hommia sitten siinä välissä löytää. Mitä ollaan just kuskien kanssa juteltu aina tasaisin väliä jo, niin he ovat niin tosi tyytyväisiä siihen, että minkälaista kohtelua he saa täällä SKP:llä, että se ei oikeastaan näy millään tapaa, että he on niin kuin tavallaan meidän kirjoilta tullut tänne tai ovat meidät kirjoilla. Että pakko myöskin mainita se, että tekin hoidatte se oman tonttinne ja roolinne erittäin mallikkaasti, että tavallaan yhteistyö on sitä kautta myöskin tosi helppoa sitten tehdä nimenomaan sun kanssa, kun ne kemiat osuu yhteen ja tiedetään puolia toisin, miten homma toimii, niin se on siinä mielessä kyllä meillekin tosi vaivatonta sitten laittaa niitä kuskeja tänne teidän suuntaan, kun tiedetään, että teillä se oma vastuu sitten täällä niin kuin työn johdollisella puolella, te hoidatte sen niin kuin moitteettomasti. Niin. Vaikka he aloittavatkin vuokratyöntekijöinä, niin meidän on tosi tärkeää se, että me pystytään ottamaan ne myöhemmin omiin nimiin. Meillä on myös niin kuin iso markkinointitiimi, jonka kautta sitten pystytään niin kuin tehdä tämmöistä maksullista markkinointia, että saadaan mahdollisimman monet silmäparit sitten näkemään nämä meidän työpaikkailmoitukset ja sitä kautta sitten saadaan nämä parhaat työntekijät myöskin. Joonas, olet hyvin kuunnellut meidän tarpeita ja sitä kautta ollaan onnistuttu